No niin, moikka kaikille. Nyt on 2 viikkoa lomautusta takana. Ja tänään on nyt sitten se ensimmäinen päivä, kun pystyisin teoreettisesti hakemaan ansiosidonnaista päivärahaa. Jee! Eikö kuulosta hyvältä? Ongelmana tässä nyt on sitten se, mistä jo mainitsinkin tuolla aikaisemmilla videoilla, että koska minulla on oma yritys, niin TE-toimisto vaatii minulta erillisen selvityksen tästä yritystoiminnasta, josta minulla ei ole henkilökohtaisia tuloja, mutta vaativat selvityksen, jossa minä käytännössä kirjoitan heille yhteen tekstipalkkiin heidän omilla sivuilla oma asioinnin puolella, että en ole saanut henkilökohtaista tuloa yritykseltä, yritystoiminnasta. Ja nyt sitten, kun olen tämän yhden pikkuboksin, eli rustin käytännössä käynyt tekemässä silloin jo heti, kun sain TE-toimistolta tämän toimeksiannon, niin kävin tekemässä, niin he ilmoittivat minulle silloin jo, että käsittelyaika on 3 viikkoa, mikä tarkoittaa, että sen sijaan, että minä olisin voinut tänään hakea, kun lomautusta on kulunut 2 viikkoa, niin olisin voinut hakea sitä ansiosidonnaista päivärahaa, niin sen sijaan minun pitää odottaa edelleen, että TE-toimisto käsittelee ensin sen minun vastineeni tähän heidän kinkkiseen ongelmaansa, johon eivät suostuneet ottamaan esimerkiksi kantaa heti puhelimessa, kun kyseessä on kuitenkin aika selkeä asia, että minun henkilökohtaisista tuloista kyse, ja kun niitä ei ole, niin se on aika lailla selkeä minun mielestäni. Joka tapauksessa nyt minä odottelen TE-toimiston päätöstä, että olen oikeutettu siihen ansiosidonnaiseen, koska ei ole tuloja. Ja siinä kestää se 3 viikkoa, mikä tarkoittaa, että kun TE-toimisto otti minuun yhteyttä viikko sen jälkeen, kun minut oli lomautettu, niin tämän 2 viikon sijaan minä joudun odottamaan 4 viikkoa, eli 1 kuukauden lomautuksen alkamisesta. Niin kyllä tässä onneksi on säästäväinen mieli, eli ei nyt ihan talous kaadu 1 kuukauteen täysin tuloitta, mutta kyllä tämä suosittelen lämpimästi ihmisiä miettimään tällaisiakin riskejä työelämässä. Eli jos sinut lomautetaan ja tuleekin joku tällainen byrokratiarata eteen, eli menee enemmän aikaa tuossa tukien hakemisessa tai työllistymisessä ja muuta, niin se hyvä oliekorsi olisi, että lyhytaikaisissa säästöissä olisi kuukauden ansiot, niin pitää aika hyvin paikkansa. Tosin nytkin on se tilanne, että sitten vihdoin 4 viikkoa lomautuksen jälkeen, kun minä saan haettua sitä ansiosidonnaista päivärahaa ja alkaa taas jonkin verran rahaa tulla tilille, X%-määrä viime vuoden tuloista tai kuukausituloista todennäköisesti, niin kiitos tulorekisterin, saavat ne suoraan sieltä, niin siinä voi olla, että niilläkin on joku tietty aika, että ne tulee se ensimmäinen päätös, että mä olen saan sitä ansiosidonnaista sitten, että ne rahat, jotka lahtaa tilille todennäköisesti muutama viikko vielä siitä, niin joku 6 viikkoa lomautuksen alkamisesta ennen kuin tulee minkäänlaista rahaa tilille sen ikään kuin loppupalkan lisäksi, niin on ihan mielenkiintoinen, mitä kannattaa miettiä, jos sattuisikin omalle kohdalle, että onko varautunut tähän, koska tämä on se todellisuus, ainakin itsellä tällä hetkellä, että mennään näillä eteenpäin. Kiitos katselusta, ja jos tykkäsit videosta, niin paina tykkää painiketta siellä videon alareunassa ja laita kanava seurantaa. Moi!